Me elämme semmoisessa yhteiskunnassa, jossa kirosanat on hyvin yleisiä monella eri tavalla. Jos sä katsot vain jotain TV-tä tai elokuvia tai jotain, niin usein kuulee kaiken näköistä kielen käyttöä tai sosiaalisessa mediassa tai oli se sitten YouTube-kommenteissa tai missä tahansa. Ja todella niin kuin vääränlaista kielen käyttöä, ja se on yleisesti ottaen kuitenkin aika hyväksyttyä, ja enemmän sitä käytetään kaikissa näissä eri konteksteissa ja varsinkin kaikissa tässä viihteessä ja muussa. Mutta silti on myös tiettyjä sanoja, joita ei niin paljon sallita käytettävän. Ja on tiettyjä niin kuin sanoja, jotka varsinkin meidän ajassamme niistä on tullut melkein niin kuin vielä vakavempia kirosanoja kuin itse nämä oikeat kirosanat. Ja yksi niistä sanoista on semmoinen sana kuin alistuminen. Alistuminen. Ja tätä sanaa harvemmin kuulee ikinä käytettävän niin kuin positiivisessa kontekstissa meidän nykyyhteiskunnassa. Tai jos sitä käytetään positiivisessa kontekstissa, niin sit se on, sillä ei todellakaan ole tekemistä mitään miehen ja naisen roolien kanssa tai avioliitto tai jotain. Et ehkä jossain muussa kontekstissa sitä voidaan ehkä jossain käyttää. Mutta varsinkin, jos tätä sanaa alistuminen käytetään liittyen avioliittoon ja miehen ja naisen rooleihin, niin silloin se on niin kuin kirosana. Ja sitä ei sallita. Sitä ei sallita niin kuin maailmassa ja kristillisessä seurakunnissakin siitä on tullut semmoinen sana, jota niin kuin ei käytetä. Ja jos nyt satutaan vahingossa lukemaan esimerkiksi tämä kyseinen kohta Efesolaiskirjassa, niin sitten käytetään loppuaika niin kuin selitellen sitä sanaa jollekin silleen, että tämä nyt sana ei oikeasti sitä tarkoita, että on niin kuin jotenkin yritetään oikeuttaa se niin, että ei se oikeasti ens ole sitä ja näin poispäin. Koska se on semmoinen idea ja sana, joka saa monessa ihmisessä todella vahvan tunnereaktion. Ja ensimmäinen asia, mitä ihmiset ajattelee, on niin kuin negatiivinen, että alistaminen. Tämä on niin kuin jotain todella pahaa ja väärää. Ja totta kai on vääränlaista alistamista. On niin kuin, on, semmoista on. Mutta miten meidän tulisi ajatella sitten raamatullisesti tästä alistumisesta? Me silloin viime kerralla jo vähän katsottiin siinä jakeissa 21, jossa puhuttiin, olkaa toisillenne alamaisia Kristuksen pelossa. Tämä on se alamaisina oleminen tai alistuminen. Ja puhuttiin vähän niistä kaikista eri asioista, missä elämässä kristitty on kutsuttu olemaan alamainen eri tilanteissa. Näin. Niin tässä nyt sitten Paavali rupeaa avaamaan yksi esimerkki, jota katsotaan tänään, tai no kaksi käytännössä, koska se pohjautuu siihen, miten seurakunta alistuu Kristukselle. Mutta tämä on se, että miten vaimojen tulisi alistua, olla alamaisia omalle miehelleen. Tätä Paavali tässä avaa. Ja sitten ensi kerralla katsotaan sitten miesten roolia, ja se tulee. Ja siinä tulee sitten, ja siinä on todella painavaa sanaa. Ja niin kuin, et siinä mielessä miesten vuoro tulee, se tulee ensi kerralla. Koska se on siinä järjestyksessä, missä tässä on, mennään läpi Efesolaiskirjasta. Mutta tänään keskitytään tähän sitten kristilliseen näkemykseen, miten vaimojen tulisi ajatella vaimona olemista ja heidän suhdettaan omaan mieheensä. Ja miten se liittyy Herran Jeesukseen, Kristukseen. No, haluan lukea ensin tästä nämä jakeet ja vähän enemmän tätä asian yhteyttä ja sitten avata näitä jakeita liittyen vaimoihin ja vaimon rooleihin. Niin Efesolais 5 ja sitten jakeesta 18. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykää hengellä.
puhuen toisillenne salmein, kiitosvirsin ja hengellisin lauluin. Laulakaa ja soittakaa sydämestänne Herralle, kiittäen aina kaikesta Jumalaa ja Isää, Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja olkaa toisillenne alamaisia Kristuksen pelossa. Vaimot, olkaa omalle miehellenne alamaisia niin kuin Herralle. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää. Oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehilleen kaikessa alamaisia. Miehet, rakastakaa vaimoanne kuin niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen puolesta, että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta ja asettaisi eteensä kirkastetun seurakunnan. Vailla tahraa, ryppyä tai muuta sellaista, pyhän ja nuhteettoman. Samoin jokaisen miehen tulee rakastaa omaa vaimoaan niin kuin omaa ruumistaan. Joka rakastaa vaimoaan, rakastaa itseään. Eihän kukaan ole koskaan vihannut omaa lihansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa. Sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri. Minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Mutta myös jokainen teistä rakastakoon vaimoaan niin kuin itseään, ja vaimon tulee kunnioittaa miestä. No, lyhyt muistutus siitä, mitä me viime kerralla katsottiin ja sitä ennenkin, mutta varsinkin viime kerralla, niin Paavali on ruvennut tässä kohtaa kirjeessä, hän niin kuin avaa, että miltä näyttää se hengen täyteinen elämä. Hän sanoi, että älkää juopuko ja kohtaa irstauteen, vaan täyttykää hengellä. Täyttykää pyhällä hengeltä. Vaeltakaa hengen mukaan. Hengen mukaan. Ja me nähtiin siitä, kuinka Paavali kolossalaiskirjassa hän käyttää tässä samassa kontekstissa liittyen näihin samoihin asioihin, että se on että asukoon teissä runsaasti Kristuksen sana. Mitä enemmän me täytymme sillä, mitä pyhä henki on ilmoittanut, ja vaellamme rukouksessa, uskomme ja pyrimme vaeltamaan Jumalan armossa hänen ilmoituksensa mukaan, me täytymme pyhällä hengellä. Se henki, joka on jo uskoville annettu, niin kuin Paavali tässä samassa kirjassa alussa sanoi, että teidät on sinetöity, sinetiksi luvattu se pyhä henki. Ensimmäisessä luvussa jakeessa 13 hän sanoi, heillä on annettu jo, heillä on jo pyhä henki sinettinä, mutta se, että vaeltakaa sen mukaan, täyttykää hengellä. Ja me nähtiin viime kerralla ne asiat, jotka niin kuin kuvailee enemmän seurakunnan kokousta. Miltä näyttää pyhän hengen täyteinen elämä seurakunnan kokouksessa? Me nähtiin se, että se näkyy laulussa. Se näkyy ulkoisessa laulussa, joka tulee todellisesta sydämen laulusta. Me laulamme toinen toisillemme yhdessä jotain, mitä ei voi tehdä yksin kristittynä, vaan siihen vaaditaan kristittyjen kokoontuminen yhteen, se paikallisseurakunta. Ja me nähtiin, että se toinen asia, että kristitty kiittää aina kaikesta Jumalaa ja Isää Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Se jatkuva kiitollisuus Jumalalle. Ja sitten me nähtiin se alamaisuus ja siitä, kuinka eri konteksteissa oli se alamaisuus esivallalle, oli sitten seurakuntalaisten alamaisuus seurakunnan johtajille, jota hebrealaiskirja tai Pietarikin puhuu siitä ja näin. Niin, ja sitten, tai lapset vanhemmilleen, johon Paavali tulee myöhemmin, tai sitten vaimot omalle miehilleen. Ja ennen kaikkea kaikessa tietysti jokainen kristitty, koko seurakunta on alamainen Kristukselle. Ja sitä Paavali tulee tässä avaamaan ja sen valossa
hän avaa, mitä on raamatullinen kristillinen käsitys, mitä on olla nainen ja mitä on olla vaimo. Eli miksi sanoin nuo kaikki, niin se, että nyt kun katsomme tätä, niin tämä on Paavalin mukaan, Paavali kirjoittaa Jumalan pyhän hengen henkeyttämänä, niin Paavali nämä kaikki asiat vaimosta, miehistä, lapsista ja sitten myöhemmin orjat tai työntekijät ja isänet, näin. Tältä näyttää pyhän hengen täyteinen elämä. Ja sitten se on tietysti vastakohta myös, jos elämä ei näytä tältä, tai jos se on päinvastoin, niin se on myös merkki, että ei ole pyhän hengen täyteinen elämä. Ei ole, ja silloin on tehtävä parannus ja tehtävä muutos siihen asiaan liittyen. Okei, mutta hän sanoo vaimot, olkaa omalle miehellenne alamaisia niin kuin Herralle. Niin kuin Herra. No tässä se kaikista tärkein asia tässä on nimenomaan ymmärtää se, mihinkä tämä kaikki perustuu. Mihinkä tämä kaikki perustuu. Nämä ei ole vastaan niin kuin tuulesta temmattuja juttuja. Nämä ei ole joku, esimerkiksi jotkut jopa oikeasti niin kuin liberaalikristityt tai muut, niin ne on, että joo, kyllä Paavali opetti tällaista, mutta hän oli tämmöinen niin kuin sovinisti sika niin sanotusti, ja hän vaan niin kuin vihasi naisia, ja siksi hän jotain niin kuin sanoi. Jotkut oikeasti siis tämmöistä väittää tällaista. Mutta tietysti, jos me olemme Jumalaa pelkääviä ihmisiä, miehiä ja naisia, jotka uskomme Jumalan sanaa, tämä pyhän hengen sana, niin meillä on tietysti täysin eri näkemys asiasta. Mutta mistä tämä sitten kaikki lähtee? Ja haluan tässä muistuttaa, ennen kuin vielä avaan tätä, niin kuin Paavali myöhemmin tässä, tullaan katsomaan tulevina viikkoina, mutta Paavali myöhemmin tässä myös viittaa jakeessa 31. Hän sanoo, sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Hän tietysti siteeraa ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Ja me ollaan englanninkielisessä kokouksessa vieläkin mennään, nyt ollaan luvussa 6 ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Mutta tämä on niinku mullekin vaan niinku vahvistunut enemmän ja enemmän tässä, kun on saarnannut läpi näitä ensimmäisiä lukuja ensimmäisestä Raamatun kirjasta, niin tämä, että kuinka tämä on niin, kuin niin vahvana sieltä alusta asti, ja tämä avioliittoroolit ja miehen ja naisen roolit, ei vain avioliitossa, mutta myös olisi sitten seurakunnassa, olisi yhteiskunnassa ja niin kuin Jumalan luomassa maailmassa, niin nämä ei ole sellaisia jotain Paavalin keksimiä tai jotain muuta, vaan nämä on niin kuin ihan alusta asti Jumalan määrittelemiä asioita, ja ne on osa sitä Jumalan hyvää ja alkuperäistä luomissuunnitelmaa. Haluan muistuttaa siitä vähän, niin katsotaan muutama kohta tuosta ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Ensimmäinen Mooseksen kirja ja tässä näin luvussa 2 ja luen tuosta jakeesta 15. Herra Jumala otti ihmisen ja asetti hänet Edenin puutarhaan viljelemään sitä ja pitämään siitä huolta. Lyhyesti tuon kommentti. Tykkään tästä Raamattu kansalle käännöksessä, tässä on paljon hyviä asioita, joka niin kuin, esimerkiksi tuossa tuo, että se alkaa sillä, että on isoilla kirjaimilla Herra, jota muissa suomalaisissa käännöksissä ei ole, koska se, niin kuin, no, se auttaa meitä näkemään, että siinä on se Jumalan nimi, Jahve, hebrean kielessä. Mutta yksi asia, josta en tykkää tässä, mä nyt en muista, miten on muissa suomenkielisissä käännöksissä, mutta tämä vähän niin kuin, tämä ei näytä niin selvästi, mitä tässä teksti, kun sana otti ihmisen.
Mitä siinä sanotaan siinä tekstissä? Siinä sanotaan, hän otti Aatamin. Sana Aatami on se ihminen, hän on Adam, the man. Siis tässä ei puhu, niin kuin, no kyllä sen selviää, kun lukee tuon koko konteksti, mutta tässä konteksti on siis se, että Aatami on luotu tässä. Hän luotiin ensin, ja tässä kontekstissa tässä ei ole vielä edes Eevaa luotu. Ei ole vielä luotu. Eli Jumala täydellisessä viisaudessaan, kun hän luo maailman, niin hän luo Aatamin ensin. Se ei tarkoita, niin kuin heti jotain jo luuliko se, että mies on jotenkin enempi arvoinen tai jotain, tai näin jotain vähempi arvoinen. Ei tietenkään. Mutta mitä se tarkoittaa jo itsessään tässä, ja Paavali viittaa tähän luomisjärjestykseen useaan otteeseen. Niin se tarkoittaa sitä, että Jumala asettaa luomisjärjestyksessä, hän asettaa, että mies on vastuussa. Hän on se edustaja, hän on se, mitä Paavali kutsuu pää. Hän on sen perheen pää ja hän edustaa sitä perhettä. Hän on erityinen vastuu ja tehtävä, joka ei ole samalla tavalla annettu vaimolle. Ja se on osa Jumalan hyvää ja täydellistä suunnitelmaa, alusta asti ennen jopa syntiin lankeamusta. Ja huomaa sitten tuossa jae 16, Jumala antaa tämän käskyn. Ja huomattaa se, kenelle Jumala antaa tämän käskyn. Hän antaa sen Aatamille. Eeva ei ole edes vielä luotu tässä kohtaa. Hän antaa tämän käskyn ja hän pitää Aatamin vastuussa tästä. Hän sanoi, ja Herra Jumala antoi ihmiselle tämän käskyn, syö vapaasti kaikista muista puutarhan puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, sinä totisesti kuolet. Eli hän antoi tämän käskyn ja hän pitää Aatamia, joka on ainut ihminen, joka on olemassa tässä kohtaa, vastuussa tästä. Sitten ja 18, Herra Jumala sanoi, ihmisen ei ole hyvä olla yksinään. Minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva. Kun Herra Jumala oli muovannut maasta kaikki villieläimet ja kaikki taivaan linnut, hän oli tuonut ne ihmisen luo nähdäkseen, minkä nimen tämä antaisi kullekin niistä. Jokainen elävä olento sai juuri sen nimen, jonka ihminen sille antoi. Niin näin ihminen, se on se Aatami. Aatami antoi nimet kaikille karjaeläimille, kaikille taivaan linnuille ja villieläimille. Aadamille ei kuitenkaan löytynyt sopivaa apua. No, tuossa ne on kääntänyt sen Aadamin, koska tuossa se on niin selvää, että se viittaa hänen siihen nimeen. Mutta samasta henkilöstä koko ajan kyse. Ja samaa hebrea-termiä käytetään. Okei, mutta hänelle ei siis löytynyt. Ja sitten silloin Herra Jumala vaivutti ihmisen syvään uneen, otti hänen nukkuessaan yhden hänen kylkiluistaan ja täytti sen kohdan lihalla. Ja Herra Jumala rakensi naisen siitä kylkiluusta, jonka oli ottanut miehestä ja toi hänet miehen luo. Ja mies sanoi, tämä on nyt luu minun luustani ja liha minun lihastani. Tätä on kutsuttava naiseksi. Sillä miehestä hänet on otettu. Sitten tulee tämä jae, mitä Paavalikin siteeraa. Siksi mies jättäköön isänsä ja äitinsä ja yhtyköön vaimoonsa, ja heistä tulee yksi liha. He olivat molemmat alasti, mies ja hänen vaimonsa, eivätkä he tunteneet häpeää. Jumalan luomisjärjestys. Jumalan luomisjärjestys. Aivan alusta asti. Ja tässä näkyy ja se vastuu, mikä Aatamilla on, joka ei Eevalla ole samalla tavalla. Koska se mies on se tämän yhden lihan pää. Ja huomaat tuossa just tuo, mies ja nainen tulee yhteen, heistä tulee yksi liha. Heistä tulee niin kuin yksi persoona käytännössä. Silti, sillä yhdellä lihalla, tai jos ajatellaan että tätä ideaa, että okei, kahdesta ihmisestä tulee yksi, niin silti siinä yhdessä ruumeessa, siinä yhdessä lihassa on vain yksi pää. On vain yksi, niin kuin, joka lopullisesti on se pääauktoriteetti ja päätösvalta, ja jonka Jumala pitää erityisesti vastuussa.
ja tähän teematiikkaan ja tähän ajatukseen sitten Paavali tietysti, kun hän puhuu, että mies on vaimon pää ja näin poispäin. Josta hän puhuu myös korintolaiskirjasta, josta tullaan katsomaan vähän lyhyesti siihen. Eli tämä pää ja auktoriteetti, niin ei ole joku Paavalin keksimä asia, päinvastoin. Tämä on alusta asti jopa ennen syntiin lankeamusta. Sitten itse tuossa syntiin lankeamuksessa me nähdään, että saatana, hän kavalilla juonillaan, hän menee Eevalle ja valehtelee hänelle, ja Eeva sitten uskoo sen valheen ja tekee syntiä Jumalaa kohtaan, hänet kavallettaa niin sanotusti. Sitten Aatami tekee syntiä tietäen. Aatami tietää. Aatamista ei puhuta niin kuin siinä mielessä, että häntä niin kuin huijattiin. Hän tiesi, mutta hän silti teki syntiä. Kumpikin teki vääriä kapinoja, mutta Aatami erityisesti on vastuussa siitä. Ja siksi, vielä tämän haluan mainita. Vaikka nyt tässä on en tietysti nyt saa näitä ensimmäistä Mooseksen kirjaa, mutta pakko nämä muutama asiat mainita tässä, niin huomaa sitten, kun Eeva on ensin tehnyt syntiä, hän syö siitä hedelmästä, sitten Aatami, niin sitten kun Jumala tulee ja hän kysyy, niin keneltä hän kysyy? Ketä hän pitää vastuussa tästä, mitä on tapahtunut? Voitaisiin ehkä ajatella, ehkä Eevaa, koska Eeva teki ensimmäisenä. Että se varmaan, että Jumala tulee kysymään, että Eeva, mitäs menit tekemään? Mutta Jumala ei tee sitä. Hän ei kysy, hän ei puhu ensin Eevalle. Miksi ei? Siksi, koska mies on perheen pää ja hän on pää vastuussa. Niin huomaa tuossa ensimmäinen Mooseksen kirja luku 3, jakeesta 7. Joka kuvaa, siinä lukee, että silloin molempien silmät avautuivat ja he huomasivat olevansa alasti. He sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverhot. Eli he ovat nyt tehneet syntiä ja ymmärtävät häpeänsä ja menevät niin kuin yrittävät piiloutua. Sitten jää 8. He kuulivat Herran Jumalan äänen hänen käyskennellessään puutarhassa illan viiletessä. Silloin mies ja hänen vaimonsa menivät Herraa Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Sitten ja 9, mutta Herra Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle, missä sinä olet. Mies vastasi, Aadam vastasi, minä kuulin sinun äänesi puutarhassa ja pelkäsin sinun, sillä minä olen alasti, siksi piiloudun. Ja sitten tietysti nähdään tuossa ja Aatami sitten, niin kuin, että no vaimo, jonka annoit, ja Aatami tekee tietysti syntiä siinä, ja sitten Eeva sanoo käärmeelle ja näin poispäin. Mulle nyt ei aikaa sitä kaikkea avata tässä. Mutta se pointti, että Jumala pitää Aatamia vastuussa, koska hän on perheen pää. Jumalan hyvä luomisjärjestys alusta asti. Ennen syntiin lankeamusta. Syntiin lankeamus on tehnyt tästä nyt todella ongelmallisen. Ja siksi ihmisessä, niin kuin on taipumus kaiken näköiseen syntiin ja kapinaan Jumalaa kohtaan, siksi myös on erityinen taipumus miehessä ja naisessa, ja uskon, että se näkyy siinä kirouksessa, minkä Jumala antaa tehdä syntiin lankeamisen jälkeen siellä samoissa luvussa siellä, mutta Se, että nytten naisella yleisesti ottaen on erityinen taipumus haluta hallita miestänsä ja ei alistua miehensä auktoriteettiin. Ja myös miehellä, niin kuin Aatami tuosta alusta asti, on erityinen taipumus syntinsä jälkeen siitä, kun hän, yrittää... Hän ei ota sitä vastuuta, mikä hänellä on, ja hän väittää, että no vaimo, jonka sinä annoit, ja niin kuin, että se on hänen syytään. Ja semmoinen passiivisuus, ei siis vastuun ottaminen, ja ei sellainen Jumalaa kunnioittava johtaminen, mikä on hänelle annettu, niin hän niin kuin ei tee sitä. Eli miehet enemmän on taipuvaisia ei ottamaan sitä vastuuta, mikä on heille annettu, ja naiset on enemmän taipumaisia ottamaan sellaista auktoriteettia, mikä heille ei ole annettu. Kumpikin tekee väärin. Kumpikin tekee väärin. Ja tämä on meidän tärkeä tiedostaa. Miehen on tärkeä tiedostaa,
totta kai on paljon, on siis myös miehiä, jotka käyttää auktoriteettia sitten väärin, niin kuin väärällä tavalla, ja siihen on monia Raamatun kohtia, jotka varoittaa sellaista vääränlaista johtamista, tai ei siihen se ole johtamista, mutta niin kuin vääränlaista itsekästä auktoriteetin käyttämistä, se on väärä tietysti myös. Mutta on hyvä tiedostaa se taipumus naisena, niin kuin kapinaan tässä asiassa tai miehenä kapina siinä toisessa asiassa. Okei. Eli tämä liittyy luomisjärjestykseen. Tämä liittyy alusta asti siitä, miten Jumala on luonut miehen ja naisen. Ja tämä liittyy siihen, mitä tarkoittaa olla nainen, mitä tarkoittaa olla mies. Ja haluan tässä sitten vielä lukea muutaman muun kohdan Uudesta testamentista. Eli kun ollaan tässä Efesolaiskirjassa, mutta niin kuin mainitsin jo viime kerralla, niin Kolossalaiskirje on käytännössä tällainen sisarkirje niin sanotusti. Vähän niin kuin se on melkein sama kuin Efesolaiskirje monella tavalla. Ja siinä hän antaa myös... Hän puhuu tästä laulamisesta ja kiitoksesta ja näin, ja sitten hän sanoo vaimot, miehet, lapset, isät ja orjat, isännät, kaikki nämä samat, mutta hän sanoo se vähän lyhyemmin, monet asiat Kolossalaiskirjeessä. Mutta Kolossalais 3 ja 18 lukee näin. Vaimot, olkaa miehellenne alamaisia niin kuin sopii Herrassa. Miehet, rakastakaa vaimoanne, älkää olko häntä kohtaan katkeria. Lapset, olkaa kaikessa kuuliaisia vanhemmilleen, sillä se on Herran mieleen. Isät, älkää katkeroittako lapsianne, etteivät he masentuisi. Ja sitten vielä orjat ja isänät siellä. Okei, mutta tässä on tämä niin kuin kiteytty vielä lyhyemmässä muodossa tuo sama. Ja sitten vielä... Muutama toinen kohta Uudessa testamentissa. Ihan vaan näyttääkö, että tämä ei ole vaan niin kuin joku yksi maininta kerran, vaan niin kuin Tiituksen kirjeessä, Paavalin kirje Tiitukselle, luku 2 ja jae 5 lukee näin. Tai luen tuosta jakeesta 4, niin... luen jakeesta 3, että ymmärtää tuon asian yhteyden. Eli Tiitus, luku 2 ja 3. Vanhojen naisten tulee samoin olla käytökseltään niin kuin pyhien sopii. He eivät saa olla panettelijoita, eivätkä paljon viinin orjia, vaan sellaisia, jotka neuvovat hyvään. Näin he voivat ohjata nuoria vaimoja rakastamaan miestään ja lapsiaan. Sitten jäi 5. Olemaan siveitä ja puhtaita, hoitamaan hyvin kotinsa, olemaan hyviä ja omalle miehelleen alamaisia, ettei Jumalan sana tulisi pilkatuksi. Ja sitten jatkuu siinä nuoria miehiä ja siihen liittyen. Tässä taas omalle miehelleen alamaisia, ettei Jumalan sana tulisi pilkatuksi. Okei, katsotaan vielä yksi toinen tähän, Pietarin kirje. Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 3. Koska, kun tätä kysymystä sitten ajatellaan kanssa, niin kuin, että olkaa omalle miehelle alamaisia, niin yksi ensimmäinen asia, joka monelle ehkä tulee, on, että no entä jos mun mies ei edes olisi kristitty? Niin kuin, että on ehkä kristitty nainen, okei, mutta mun mies ei ole edes kristitty, niin enkä mä sitten voi, että ehkä jos hän olisi kristitty, tai sitten joskus jopa kristitty, niin voi sanoa, että joo, mun mies on ehkä kristitty, mutta hän ei ole tarpeeksi kypsä niin kuin hengellisesti, että hän ei niin kuin ansaitse minun alamaisuuttani. Että itse asiassa minä tiedän enemmän Raamatusta kuin hän, tai minä olen niin kuin uskollisempi kuin kristitty kuin hän, tai jotain näin, niin siksi minun on vaikea alistua hänen auktoriteettiin. Tuleeko kristityn vaimon alistua jopa miehelleen, jopa semmoisessa tilanteessa, missä se mies ei ole ens uskova? Tähän asiaan kommentoi Pietari tässä ensimmäinen Pietari luku 3 ja 1.
Samoin te, vaimot, olkaa alamaisia omalle miehellenne, niin että nekin miehet, jotka eivät tottele sanaa, ilman sanojakin voitettaisiin vaimojen vaelluksen kautta. Kun he näkevät teidän puhtaan vaelluksenne Jumalan pelossa, älköön teidän kaunistuksenne olkoon ulkonaista tukkalaitteilla ja kultakoruilla koristautumista tai hienoihin vaatteisiin pukeutumista, vaan olkoon se katoamaton salassa oleva sydämen ihminen hengeltään lempeä ja hiljainen. Tämä on Jumalan silmissä kallisarvoista. Näin myös muinoin pyhät vaimot, jotka panivat toivonsa Jumalaan, kaunistivat itsensä ja olivat alamaisia omalle miehelleen. Niin kuin Saarakin oli kuuliainen Abrahamille ja kutsui häntä herraksi. Teistä on tullut hänen lapsiaan, kun teette hyvää, ettekä anna minkään pelottaa itseänne. Samoin te, miehet, eläkää ymmärtäväisesti vaimonne kanssa, niin kuin heikomman astian kanssa. Osoittakaa hänelle kunnioitusta, koska olette yhdessä elämän armon perillisiä, etteivät rukouksenne estyisi. Okei. Niin kuin huomaat tässä ihan tätä nimenomaan tätä kysymystä, että jopa, että ei vaan tämä niin kuin käsky kristitylle naiselle tai naiselle yleensä, mutta niin tietysti muut naiset ei kiinnosta, mitä Jumalan sana sanoo, mutta kristitylle naiselle, Jumalaa pelkäävälle naiselle, se käsky ei ole sidottuna siihen, että minkälainen sinun miehesi on. Ansaitseeko minun mieheni minun alamaisuuteni vai ei? Totta kai on tilanteet, niin kuin mainitsin se 2 viikkoa sitten, kun puhuttiin kanssa siitä, että jos esivalta ylittää sen auktoriteetti, se käskee tekemään jotain, mikä on väärin tai kieltää tekemästä hyvää, niin silloin ei tarvitse totella. Ja sama tietysti pätee niin kuin näissä, että jos niin kuin mies vaatii vaimoaan tekemään syntiä ja vääryyttä, niin ei tietysti Jumala pelkävä nainen jotenkin, niin kuin, että no minä nyt vaan teen sit se syntiä. Ei, siis ne on tietysti ikäviä tilanteita, kun ne tapahtuu. Että semmoisissa asioissa totta kai niin kuin ei vaadita alamaisuutta, mutta muuten. Niin tämä alamaisuus ei ole sidottuna siihen, kuinka uskollinen kristitty mies, tai onko edes kristitty mies ollenkaan. Ei. Jopa tässä, että selkeästi, jolla Pietari kirjoitti, niin hän tiesi, että on jopa, ja nähdään Uuden testamentin aikana, niin kuin naisia, jotka tuli uskoon, jonka miehet ei ole ollut. Ne eivät totelleet sanaa, eli ne eivät olleet uskovia. Ja siinä on jopa, että tietyllä tavalla niissä tilanteissa jopa vielä enemmän tärkeämpi, jos nyt niin voi sanoa siis. Kun he näkevät teidän puhtaan vaelluksenne Jumalan pelossa. Eli Pietari muistuttaa sitä, että kristitty nainen jopa ei uskovalle miehelleen. Ja vaikka tämä kristitty, ei uskova mies jopa pilkkaisi tai vähättelisi tämän vaimon uskoaan tai näin poispäin, niin jos tämä vaimo uskollisesti, ei sen takia, että se mies itsessään ansaitsee sitä, mutta hän ylistää Jumalaa, hän rakastaa Kristusta ja hän tietää, että tämä on se, miten minä kunnioitan Jumalaa tässä avioliitossa ja näin. Minä teen oikein. Ja sitten se jopa saa ajatella, sitten niin kuin, että mä tiedän tällaisissa tilanteissa kanssa, missä sitten niin kuin vaimo on tullut uskoon ja sitten mies rupeaa katsoa, että miten se vaimo muuttuu. Se muuttuu, että se kohtelee mua nykyään paremmin kuin ikinä ennen. Silti mä vihaan sen kristinuskoa ja mä vihaan kaikkea sitä, en ole samaa mieltä. Mutta yhtäkkiä se on niin kuin, että okei, mä en usko tuon kristinuskoon, mutta jotain sille on tapahtunut. Että se on niin kuin, se kohtelee mua paremmin. Se kohtelee mua paremmin kuin mitä mä ansaitsen. Ja se on se pointti, että he näkevät teidän puhtaan vaelluksen Jumalan pelossa. Ja Jumalan tätä voi käyttää tätä tietyllä tavalla sitten tuomaan joskus jopa niitä miehiä pelastavaan uskoon. Mutta tästä me nähdään se perusidea, että tämä ei ole sidottuna siihen miehen
edes onko hän kristitty tai ei, puhumattakaan sitten siitä, että kuinka vaikka hengellisesti kypsä hän on ja jotenkin, että voisi sanoa, että no joo, kyllä mä, että jos mun mies olisi niin kuin tuo toinen mies, niin ehkä sille alistuisin, mutta tälle en, niin se on täysin väärä ajatus. Se on täysin väärä ajatus. Okei. No palatakseen tuohon sitten Efesolaiskirjeeseen. Niin kuin Herralle. Ja muuten tämä sana tässä jakeessa almaisia, se konteksti, tämä sana, tai siis tämä jae, jos se niin kuin ihan kirjaimellisesti kääntäisi, niin se ottaa sen jakeen tai sen sanan tuosta edellisestä jakeesta. Eli kun on ollut se, että olkaa toisille ne alamaisia Kristuksen pelossa, niin sitä seuraava jae, vaimot olkaa omalle miehellenne sitä, mitä just sanoin, niin kuin Herrassa. Vähän niin kuin, että itse asiassa tässä jakeessa ei ole sitä sanaa alamaista, mutta se on melkein kaikissa Raamatun käännöksissä, koska se on sen konteksti, siksi se on niin kuin hyvä kääntää niin. Ja myöhemmin näissä jakeissa tietysti hän sitten sanoo, niin olkoot vaimotkin itselleen kaikissa alamaisia, ja sitten hän käyttää sitä. Mutta tällä hän näyttää, että hän avaa sitä, että miltä tämä alamaisuus sitten näyttää eri konteksteissa, ja tässä se on just tämä mies ja nainen. Alamaisia niin kuin Herralla. Eli se kysymys tässä on, jonka naisen, varsinkin vaimon, on kysyttävä itseltään, että miten minä olen alamainen Herralle? Miten minä olen alamainen Herralle? Ja tässä on, tämä Herra tietysti puhuu Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta. Miten kristitty nainen on alamainen hänen vapahtajalleen, hänen Herralle? Ja tämä on todella, niin kuin, ellei tätä Jumalan sana sanoisi, niin en mä niin kuin uskaltaisi heittää tällaisia heittoja niin kuin itse. Niin kuin, siis tämä on aika niin kuin vahva heitto, niin kuin, että okei, vaimo, alistu omalle miehellesi, miten? No niin kuin alistut Kristukselle. Okei, miten sinä alistut Kristukselle? Niin kuin kaikella, koko elämä, niin kuin kaikki. Se on sun ylin auktoriteetti, ilolla ylistäen häntä. Tietysti tämä ei tarkoita, että vaimo nyt rupeaa jotenkin ylistämään miestänsä niin kuin pelastajana, niin kuin luojanaan, ei tietysti. Mutta se on kuitenkin tosi vahva tämä, että samalla tavalla niin kuin Herralle. Sitten hän avaa tätä, hän sanoo, sillä mies, se syy tässä on se, sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Niin kuin sanoin, ensi kerralla me nähdään sitten enemmän se miehten rooli, joka on todella vahva sana. Se on vielä enemmän vahvempi, kun mies on kutsuttu rakastamaan vaimoa niin kuin Kristus rakastaa seurakuntaa. Miten Kristus rakastaa seurakuntaa täydellisesti koko ajan. Ja kukaan mies ei tietysti siihen täydellisesti pysty. Mutta se on se kutsu. Mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää. Oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Nämä kaksi asiaa on sidottuna toisiinsa. Nämä kaksi asiaa menevät käsi kädessä. Kristus seurakunnan pää, mies on vaimon pää. Kristus on seurakunnan pää, mies on vaimon pää. Siksi uskon myös, että se ei ole mikään sattuma, että seurakunnat, jotka eivät opeta raamatullista näkemystä avioliitosta tai miehen roolista ja naisen roolista ja jotenkin häpeävät jopa raamatullista opetusta tästä raamatullisesta Jumalaa kunnioittavasta alamaisuudesta, jotka eivät sitä opeta ja eivät käytännön tasolla niin kuin avioliitossaan noudata mitenkään tätä, niin nämä samat seurakunnat ja kristilliset johtajat, jotka edustavat tällaista, niin ovat myös kapinassa Kristuksen auktoriteettia kohtaan monessa muussa asiassa. Koska he elävät todeksi sitä, että Kristus ei ole seurakunnan pää. Se tietyllä tavalla, se niin kuin
naisella on mahdollisuus kommunikoida sitä, mitä hän uskoo, että Kristus on seurakunnalle, sillä miten hän elää vaimona miehelle. Jos vaimo ei ilolla Jumalaa kunnioittavalla tavalla alistu miehensä auktoriteettiin, hän viestittää sillä, että seurakunnan ei myöskään tulisi alistua ilolla Kristuksen auktoriteettiin. No niin kuin menee yhdessä nämä asiat, käsi kädessä nämä asiat. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehelleen kaikessa alamaisia. No tämä sana pää, tätä on myös paljon väitelty suuntaan ja toiseen, ja tästä on kaiken näköiset kristillisen feminismin edustajat ovat kirjoittaneet paljon kaikennäköisiä artikkeleita ja kirjoja, väittävät, että hei, pää niin kuin, että se voi kääntää eri tavalla ja pää on, se voi tarkoittaa vaan niin kuin, miksikä sitä nyt sanotaan, siis lähdettä, niin kuin, että se juontaa siitä, mutta se ei välttämättä tarkoita tämmöistä niin kuin auktoriteettia tai näin. No, okei. Ajatellaan, että ehkä olisi niin sitten. Ajatellaan niin. No, onko, kun se kuitenkin tässä sama Paavali käyttää Kristuksesta, onko Kristus vaan seurakunnan joku niin kuin alku, mutta ei hän ole auktoriteetti? Onko hän vaan se, mistä niin kuin seurakunta juontaa itsensä, mutta ei Kristus ole joku auktoriteetti yli seurakunnan? Ei tietenkään. Siis se on niin itse asiassa, totta kai Kristus on seurakunnan Herra, se pää, ja niin kuin hän sanoi se auktoriteetti. Ja meidät on kutsuttu ilolla alistumaan hänen auktoriteetin alle. Niin se on niinku semmoista tyhjää sanahelinää petollista puhetta, jossa yritetään sitten jotenkin, että joo, tämä sanapää ei sitä tarkoita ja näin poispäin. Mutta sitä löytyy pilvin pimeen, jota yritetään niinku selitellä pois Raamatun selkeä opetus tästä aiheesta. Mutta haluan vielä yhden toisen kohdan tässä avata Uudessa testamentissa tähän aiheeseen liittyen, jossa puhutaan paljon tästä päästä, pääteemasta. Ja se avaa yhden ainakin todella tärkeän asian minun mielestä tähän koko keskusteluun ja kysymykseen siitä, että mitä tarkoittaa olla pää, ja jotenkin tämä se idea, että monelle se ajatus jotenkin, että no jos mies on se pää ja nainen joutuu alistumaan tämän pään auktoriteettiin, niin se itsessään vaikuttaa monella siltä, että jotenkin nainen on jotenkin vähempiarvoinen ja mies on jotenkin enempiarvoinen. Tätä ei Raamattu opeta, ja mun mielestä tämä yksi jae myös selittää sen hyvin ensimmäisessä korinttolaiskirjeessä. Se ei tarkoita, eri roolit ei tarkoita eri, niin kuin, mikä se on, value, siis Jumalan silmissä se arvo. Mies ja nainen kumpikin luotu Jumalan kuvaksi, vaikka heillä on eri roolit. Mutta tosiaan ensimmäinen korinttolaiskirje ja luku 11. Tässä on paljon sellaista, jota minulla nyt ei ole tarkoitus tässä saarnassa avata liittyen pään peittämiseen ja näin poispäin. Mutta haluan, minulla on tietysti näkemykset asiasta, mutta haluan yhden asian tässä avata ja huomauttaa teille. Huomatkaa tässä ensimmäinen korinttilaiskirja luku 11 ja 3. Paavali kirjoittaa, tahdon teidän kuitenkin tietävän, että Kristus on jokaisen miehen pää, mies on vaimon pää ja Jumala on Kristuksen pää. Okei, tässä monta kertaa pää, jo toinen on toisen pää ja näin. Niin jos katsot nämä, jos laitat, niin kuin, luet sen ja yrität niin kuin hahmottaa ja teet vaikka paperille, niin sä huomaat, että tässä on niin kuin semmoinen järjestys, että Isä Jumala, sitten sen alla Kristus, Kristuksen alla mies ja miehen alla nainen, vaimo. Onko
meidän Herramme Jeesus Kristus vähempi arvoinen kuin Isä Jumala? Vastaus on ei. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Silti teksti sanoo, että Jumala on Kristuksen pää. Jopa Jumalassa itsessään kolmiyhteinen Jumala, nämä roolit ja tämän jakeen mukaan on tämä, että Jumala on Kristuksen pää. Eli tämän tulisi olla enemmän kuin tarpeeksi niin kuin korjaamaan sellainen väärä ajatus jotenkin, että jos joku on jonkun pää, niin se, joka on sen pään auktoriteetin alla, tarkoittaa, että se on jotenkin vähempiarvoinen. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Okei. Ja sitten ihan muistutuksena kanssa tuossa, että jakeessa 8 Paavali sanoi, että mies ei ole alkuisin naisesta, vaan nainen miehestä, eikä miestä luotu naista varten, vaan nainen miestä varten. Paavalin argumentti tuossa taas on, ja sitten myös Timoteuksen kirjeessä luvussa 2, niin se on se sama se, että luomisjärjestyksen pohjalta me nähdään tämä niin kuin auktoriteettijärjestys. Ja siitä, että kenellä on se auktoriteetti, kuka on se pää. Okei. Eli palatakseen ja kiteyttääkseen vielä tässä Efesolaiskirjeessä. Niin se tärkein asia kristitylle naiselle, kristitylle vaimolle on aina palata siihen, että mitä Jumalan sana sanoo. Ja sitten tämän jakeen pohjalta, niin miten minä alistun Herralle Jeesukselle Kristukselle? Ja miten seurakunnan on kutsuttu alistua Herralle Jeesukselle Kristukselle? Voinko minä kristittynä sanoa, että okei, joo, Jeesus on Herra, ja minun ärsyyntyneesti ja vähän niin kuin, että okei, no joo, kyllä mä suostun. No, jos nyt on pakko on, kyllä mä nyt sitten, mä alistun, jos nyt pakko on. Niin kuin vähän tällä ärsyyntyneesti, okei, Jeesus, alistun sinun auktoriteetti, ei kyllä tee mieli, ja en mä tätä ilolla tee, mutta teen nyt sitten vaan, niin kuin näin. Me ajateltaisiin, että mitä ihmettä, mikä ihmeen asenne tuommoinen. Ei niin kuin kristitty voi tollaista sanoa. Että ajattelen, että mitä sä puhut. Sä puhut Kristukselle. Hän on Herra. Tämmöinen niin kuin asenne olisi täysin niin kuin väärä kristitylle. Tuommoinen niin kuin ylpeällä tavalla jotenkin, että okei, tehdään nyt sitten vaan. Ei, päinvastoin. Todellinen kristitty rakkaudesta pelastajansa, hänen niin kuin ilolla. Ei niin kuin kristittyä tulisi niin kuin sitä, niin kuin se muistuttaa. Hän vaan, totta kai minä alistun, että hän on minun herrani, hän on minun pelastajani. Ilolla minä alistun hänen auktoriteetteinsa. Ilolla. Ei kristittyä pitäisi ikinä jotenkin pakottaa alistumaan Herralle Jeesukselle Kristukselle. Ei tietenkään. Hän ilolla haluaa tehdä sen. Ja sitten hän tietysti huomaa, että elämässään ikävä kyllä välillä hän tekee syntiä, sitten hän tekee parannuksen ja hän joutuu muuttamaan ja pyytämään anteeksianto. Mutta kuitenkin se hänen niin kuin tarkoituksensa ja tahtonsa on ilolla alistua Herralle. Ja sama sitten seurakunnassa. Tulisiko seurakunnan jotenkin, no tämä on tietysti ikävä totuus, että monet seurakunnat eivät alistu Kristuksen auktoriteetin alle, ja ne jopa tekevät sille, että no joo, onko sillä nyt väliä, mitä tuossa Raamatussa nyt lukee, mutta siinä nähdään just se, että he eivät alistu Kristuksen auktoriteettiin. Mutta terve seurakunta, terve kristillinen kirkko, ilolla hän sanoi, okei, mitä Kristus on ilmoittanut? Me unohdettiin toi, okei, tehdään parannus, tehdään muutos. Et Kristus on sanonut, totta kai, niin kuin, pyydetään anteeksiantoa, tehdään parannus. Ei me jotain, niin kuin, että no joo, nyt, niin kuin, sanoko hän Jumala nyt oikeasti? Mä en oikein tykkää tuosta asiasta ja en mä nyt niin kuin,
yhteiskunta ei tykkää näistä asioista, niin en mäkään nyt halua näistä puhua. Tai jotain, joku ehkä hermostuu, jos minä puhun tästä aiheesta. Tai ei, seurakunta ilolla alistuu Kristuksen auktoriteetin alle. Ja näiden jakeiden pointti on, että näin Jumalaa pelkäävä, kypsä, kristitty nainen tulisi ajatella omasta avioliitosta ilolla alistuen omalle miehelleen. Vaimot, olkaa omalle miehellenne alamaisia niin kuin Herralla. Ja tämä on se sama motivaatio loppujen lopuksi, joka niin kuin kaikessa kristillisessä elämässä, ei vaan vaimot miehellä, vaan sitten myös niin kuin, kun tullaan puhutaan työnteosta, että vaikka me tehdään työtä työnantajalle, niin loppujen lopuksi me muistamme, että me teemme tätä kuin Herralla. Me teemme tätä kuin Herralla. Koska koko meidän elämämme on kutsuttu olemaan ylistystä meidän uskolliselle pelastajalle Herralle. Niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehelleen kaikessa alamaisia. Vaimoilla on suuri Jumalaa kunnioittava tarkoitus kirkastaa Kristusta, näyttää Kristuksen suuruutta, jopa omillaan teollaan muistuttaa ja näyttää muille ihmisille sitä teologista totuusta, miten seurakunta alistuu Kristukselle ja miten hän alistuu Kristukselle, tulisi näkyä siinä, miten hän alistuu omalle miehelle. Ilolla alistuen Jumalan kunniaksi. Ja kun tämä ei ole totta ja kun se on vastakohta, niin se on usein nimenomaan merkki siitä. Ja se on merkki siitä, että semmoinen ihminen, joka tekee päin vastoin, jota Suomessa on pullollaan niin kuin koko maailmassakin. Mutta sanoisin, että Suomessa on ehkä jopa erityisen paljon taipumus myös sillä. On taipumus miehillä jättää se vastuu, mikä heille on annettu, ja vain hiljaa olla niin kuin tossun alla, niin sanotusti, niin kuin Suomessa on jopa tämä sanonta. Ja sitten myös tällainen vääränlainen jopa ajatus, ja sitä jotenkin nähdään jopa hyvänä, että joo, että nais komentaa miestänsä. Se ei ole raamatullinen näkemys. Se ei ole Jumalaa kirkastava näkemys. Ja kristityt, naiset ja miehet, jotka elävät vastoin näitä, ja en sitten raakautusta miehiä, niin heidän tulisi tehdä parannus. Heidän tulisi tehdä parannus ja pyytää anteeksi antoa Jumalalta. Ja muistaa ja muistuttaa itsensä siitä, mitä on alistuminen Kristuksen auktoriteettiin. Ja sen valossa myös vaimo alistua omalle miehelleen ja seurakunta alistua Kristuksen auktoriteetin alle. Tämä on tietysti, niin kuin aloitettiin siitä, tämä on todella poliittisesti epäkorrektia, tämä itse sana ja idea alistumisesta tai eri rooleista. No nykyään itse ihan se, että puhutaan edes miehestä ja naisesta, niin se on jopa poliittisesti epäkorrektia. Ja voi jopa joutua ongelmiin, niin kuin Päivi Räsänen siitä, että hän muistuttaa, mikä Raamatun opetus on homoseksuaalisuuden synnistä. Mutta nämä asiat ovat myös tulleet ikävä kyllä seurakuntiin ja kristillisissä perheissä on myös todella vääriä näkemyksiä näistä. Siksi me tarvitsemme näitä muistutuksia ja mitä enemmän me elämme näiden valossa, sitä enemmän asiat menee tavalla, kuten Jumala on sen luonut ja avioliitot on terveempiä. Ja ennen kaikkea Jumalaa kunnioittavia. Ja ensi kerralla sitten Paavalin vahva sana ja käsky miehille ja vaatimus miehille tässä avioliittosuhteessa. Rukoillaan yhdessä. Herra, me kiitämme sinua, että sinä olet Herra. Me kiitämme Herra Jeesus Kristus, että sinä olet seurakunnan pää. Auta meitä muistamaan tämä aina yksilöinä kristittyinä, että me ilolla alistumme meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen auktoriteettiin. Emme valittain, emme jotenkin väkisin pakosta, vaan ilolla alistuen
hänen auktoriteetin alle. Auta meitä, ei vain yksilöinä, mutta myös seurakuntana aina muistamaan tämä, että Kristus on seurakunnan pää. Hänen sanansa on se auktoriteetti ja se tulisi olla meidän ilomme ja perimmäinen tarkoituksemme seurakuntana alistua ja elää Kristuksen sanan mukaan, että Kristuksen sana asuisi meistä runsaasti, että me vaeltaisimme tässä Pyhän Hengen täyteydessä. Ja rukoilemme myös, kun olemme näitä jakeita katsoneet, mitä Raamattu opettaa vaimojen roolista ja luomisjärjestyksessä, miehen ja naisen erinaiset roolit perheessä ja sitten tiedämme myös, että seurakunnassa ja nämä asiat liittyy, niin Herra, auta meitä aina, että meillä olisi sinun sanasi mukainen ymmärrys näistä. Ja auta meitä tekemään aina parannusta, kun huomaamme, että olemme laiminlyöneet jotain asiaa suuntaan tai toiseen. Ja nämä ovat niin suuria käskyjä, oli se käsky naisille tai käsky miehille, että me ymmärrämme, että emme täysin voi näitä ikinä pitää. Mutta auta meitä, että meillä olisi halu ja tahto ilolla tehdä sitä, mitä sinun sanasi meitä käskee. Me eläisimme sen alkuperäisen luomistarkoituksen mukaan. Herra, me kiitämme sinun sanastasi ja auta meitä muistamaan nämä totuudet. Auta meitä elämään päivä päivältä näiden totuuksien valossa. Tätä minä rukoilen Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Amen.